Ja taas juostaa karkuun vai? Ei sentään. Ehkä se syö mua. Joo, kyllä se syö mut. Elikkä mun pitäis sneakata se ohi vaan. Tosiaankin, nyt mä oon vähän aikaa tätä miettinyt ja mul on yksi idea, mitä se vois olla. Koska toi jää tossa kohti vaaleampaa kuin muualla. Kato! Tietenkin. Sillyminen. Ja tuolta se näkee, mut... Saan tämäkin ampumaan tosta. Tää toi tos tonne. Ei tuolla pitänyt tehdä... Noni. Kato! Ei. Bad little bird. Elikkä sit vaan, kotteko fast. Tässä on ovi. Opa. Miten mä onnistun ekalla? Mä oletin, että mun pitäisi tossa joku 20 kertaa yrittää. Kyllä, että tuolla alhaalla on tämä. Going sneaky. Tosiaan mä varmaan niinku 10 minuuttia katoin tuossa sitä mappia tai tuota paikkaa sä oot. Joo, tota noin. Älä syö mua. Oh, cute. Thanks mate. Barely escape from her clutches this time. It's clear now why she hunts us, girl. It's just protecting her child. Remember, Ori, the element of warranty is the last thing night. The sunstone we seek hides out the sorrow pass. We must ride the winds, for they will show us the path. Yep. Elikkä lisää alueita. Tuolla jotakin. Mulla ei ole varmaan keinoa päästä tonne takaisin enää. Ei kun kyllä muuten varmaan... Mä en tiedä, täytyy katsoa sitten. Joo. Nyt ei siellä kyllä oo mitään. Jep, elikkä sit vaan takaisin päin ja... Te kautta me Marta. Tuonnekö joku arre? Tietenkin meidän pitäisi päästä tänne. Onko me sinne päästä? Tota noin. Tuolla on toi puu. Täältä jostain varma. Käydä katto. Katsomassa ihmettelemässä. Up we go. Joo. Mikä toinen suuntaalta? Tää tuo tallennus. Katos. Me ei saada huomatta. Noin. Nuokalla on aika kestäviä.
Sorrowpass. Kuulostaa lupaavat. No saa näköjään kaikista parhaiten hoidettua tuolla. Mä tarvitsen vielä 2 energiaa jostain. Mistäs mä sitä revin? Sieltä löytyy energiaa. Au. Koitin, että olisiko mennyt tuurilla siellä, ettei osu noin, mutta ei näkö. Ehkä tuossa on tommonen kohta, mikä ampuu. Sitten tossa. Joo, näkää, se näkyy tosta. Ei näykkä. Ei se näy mitenkään. Hyvä, sain mä se tuolla hengiltä. Otinko mä ton nyt tosta? Otin. Ja tosta näkyy pääsis läpikin. Noin. Sitten avataan tää ovi täältä. Noin. Ja noin. Eli saadaan tää ovi tästä auki. Mutta saadaan tallennettukin peli. Oho, kivi. Kivi ja tappava pudotus. Varotaan kiveä. Pääsenkö mä tästä? Wow! Hetkinen, tuon on... Tuon mun varmaan pitää mennä. Ei mennä sinne siis vielä. Vai onko se tänne minun pitää mennä nyt? No, mä missasin. Tutkitaan nyt vähän täältä alkuun, että mitä tää näyttää tää paikka. Pystynköhän mä? Jep. Eli täällä on tää ovi. Alright. Ja tuolla on tommonen. Tuollainen reitti ja täällä on tämmönen mesta. Noin. Mikä toi ei varmaan olekaan se mesta, mihin mun pitää mennä toi, mitä mä äsken kävin kattoo, mutta kerätään nyt kaikki nämä jutut täältä alkunsa ja sitten vasta mennään tonne eteenpäin. Tuosta me ei päästä mitenkään läpi. Ei kuitenkin. Ei. Eli toi varmaan sitä reitti, mistä tullaan takaisin. Mä veikkasin vähän. Tohon tallennus. Ja näköjään noista kivistä voi ottaa kiinni. Se on hyvä tietää. Paitsi jos törmätään lintuun matkalla. Tänne ja sitten vähän liidellä ja ottaa kivi tosta ja vähän ylöspäin ja sitten tosta kivi ja sitten taas vähän liidellä ja tosta kivi ja sitten taas vähän liidellä ja tuo tippukivi. Noin. You found Mapstone fragment. Nice. Saadaan tuonne tallennus. Tuolla on toi paikka, missä laitetaankin. Suoraan piikkeen. Hyvin menee. Noin. Laitetaan se tonne talteen. Tai tonne tuosta tuo. Joo. Elikkä nyt tiedetään, millainen tää mesta on. Elikkä mä arvelin oikein, että toi on takaisin tulla reitti tuolta. Toi tosta, mutta mitä sitten tonne pääsee?
Se on hyvä kysymys. Eikä hyppi tästä seinää vittu. Kiivetään. Noin, eli täältä päästään tänne. Wow. Heitä sut alas sitten. Eli tuonne ylös me ei haluta vaan tänne. Yritetään olla osumatta mihinkään, mikä satuttaa hirveästi. Noin. Sitten me varmaan nyt saadaan tämä ovi auki. Jep, saada. Eli saatiin se ovi siitä auki ja sitten vaan tonne ylöspäin. Noin. Oho. Noin. Mitä toi tonne piikkeihin pois tieltä. Ja nyt me saadaan tänne vaikoretti tästä. Hieno. Hieno, hieno. Eli sitten vaan tohon tallennuspiste ja otetaan tästä vähän helttiä meille. Hetkinen. Tuolla on jotakin ihan varmasti. Mitäs mulle siitä ammus? Nyt päästään kattoo sinne. Jep. Sitten täällä on joku vipu. Vipu, joka avaa sieltä reitin tonne aarteen luo. Tai tommosen ability pointin luokse. Hieno, saadaan seuraavakin skilli sieltä sitten. No. Jos vaan ei kuolla sitä ennen. Tuossa on piikki. Hetkinen. Joo, tohon varmaan tarvitsee se viimeisestä kieltä, kun se näytti se olevan semmoinen kuin ponnistusjuttu. Tämä. Noin. Saadaan tää täältä. Sitten nopeaa tästä näin, niin katsotaan. Charge Flame Blast. En saa sitä terroriasta. Attack Dark of Charge Flame. No, ei oikeastaan niin hyödynä. Otas tohon noin nyt seuraava. Hetkinen. Tota noin, mä haluaisin tuon triple jumpin myöskin. Tää, nääkin olis hyödyllisiä, mutta... Joo, toi mä luulen, että mä teen sillä, että mä seuraavaksi kehitän täältä tän triple jumpiin asti. Ja sen jälkeen mä sitten täältä tämän loppuun ja sitten vasta nämä viimeiset damagitut. Noin. Sitten. Se on seuraava ovi ja tuossa on 4. Tuommoista fragmenttia heti. Mitäs täältä löytyy? Joo, eli tonne ei päässyt tätä kautta mitenkään. Mitäs täältä sit löytyy? Ei mitään. Eikä tää on vaan varmaan takaisin tulo reitti. Eiku ei olekaan. Joo. Tajusin. Vähän aikaa kestänyt, tajusin silti. Oho. Jos sä oot. Sut mä haluun varmaan sinne alas. Ei tonne suunta. Tonne suunta. Hetkinen, me saatutaan alas. Täällä on jotakin. Lives tai energy cell. Piti sanoa. Elikkä avataan toi ovi tosta ensin. Ja sitten potkastaa tää pallo sinne. Tehdään maali. Et mene nyt. Mene sinne niin.
No ei sitten mitään vaan pallot pitää täältä alas. Onko täällä jotain? Ei varmaan. Oho. Oho. No sitten mennään pallon kanssa tänne. Ja pallo menee tuonne suuntaan. Noin. Dammit. Mites tosta tolle kävi? Olisiko nyt tallentaa taas? Sitten. Alkaa käydä kiinnostavaksi tää. Mä haluan tän varmaan tohon sitten, tohon ilmavirtaan. Pysyykö se siinä? Pysy. Nice. Mä haluan ton varmaan heittää tohon noin. Kuolee instan. Tää on taas näitä nappuloita vai? Joo. Eikä sit mun pitää ottaa toi pallo vielä. Saadaan toi tikku tuohon eteen. Jonka jälkeen me saadaan tuota pallo tästä takaisin ja heitetty se tonne noin. Tän eteen. No. Noin, tossa on taas turvallinen paikka. Mikä sitten vapautetaan? Tuuli täältä. Joo, eli toi on nyt vaan sitten... Saatiin suora reitti tuonne ylös. Tuon avulla. Noin, ja sitten. Eli kummaskin suunnassa on noita fragmentteja. Elikkä mennäs ensin vaikka tänne suuntaan, kun tää näyttää mukavaan piikikkältä. Noin. Se ei tuottanut mitään ongelmaa. Tätä on tullut harjoiteltuja aika paljon. Sitten mennään tänne suuntaan. Noin. Ability pointti siitä. Sitten varmaan tänne, ei tänne vielä. Tonne sitten vasta lopuksi. Tänne nyt. Saavutus avattu. Siinä nyt Explorer. Onko? Okay. Tallennus tohon noin. Sitten varoitan, ettei kuolla tolle. Ampuvalle örimörvi. Ja kuoltiin sillä. No. Tosta. Tollain. Ja. Wow, melkein osu. Noin. Pannetaan tohon taas. Ihan vaan varmuuden vuoksi. Täällä voisi olla jotakin. Mut tuskin on, joten mennään alaspäin. Taas on muuten hieno paikka. Tää valaistus tässä varsinkin. Katos, uusi skille. Mahtava. Mahtavuutta. The Spirit Tree. Another sacrifice for Nipple. Alright. You learn charge jump. Whee! No, eikä nyt me päästään näistä, mikä on tällä mun pääni päällä nää, niin läpi varmaan. Piu! Jep. Piu!
A, eli kun kiivee. Noin. Ja noin. Ok. Niin paljon mekaniikkoja tässä pelissä. Kiva sitten, että nyt kun taas tämän kuvauskerran jälkeen pitää tauon, niin... Niin kaikki on taas jää sekaisin. Wow. Tuolla ei ole mitään. Mennään siis tänne. Au. Eikä nyt mulla ole kaikki skillit, eli se meinaa, että peli ei ole enää paljon jäljellä. Tästä pääsen tälläkin. Ei tarvitse käyttää sitä uutta hyppyskilliä. Tätä toivoa tosta pois tieltä ja koitaa olla osumatta tuo yhteen ammukseen. Hetken, ei mennä vielä tuonne, vaan tammetaan se tohon. Noin. Tästä niitetään vaan tänne. Otetaan damakea vähän, koska ollaan huonoja. Tosta otetaan vähän damakea, kun ollaan huonoja. Ja tosta kuollaan, kun ollaan huonoja. Eiku hetkinen, nyt täysin. Taas on sinne. Tietenkin se pistää, että meidät käyttää nyt uusia mekaniikkoja heti. Elikkä tollain. Paljon parempi. Ei. Vähän vaatii totuttelu taas. Nää kontrol... tai tän skillin kontrollit. Koska se on, nää on vähän erilaista, kun sä oot seinässä. Tai riippuu, onko sä seinässä vai onko sä sillä maassa. Noin. Oho, ei mennä sinne. Noin. Tallentaa tuohon peli. Sitten minne seuraavaksi. Jatkaa tollain. Voi, ne käsi voi tappaakin. No, päästi ainakin tollain. Mitäkö tuo ylhäällä on? Tuo punainen... Mis... Minä mä oikein spawnasin? Tänne. Ei, mä tallensin tähän näin, ok. Ei sit mennä takaisin. Ok, elikkä... Tuosta noin ja... No. Tuosta läpi. Ei. Ei. Noin, ja sitten me saadaan tästä nää oikoreitti, kun saadaan vaan tää tuottuu täältä. Oho, siinä on toinen vielä. Siinä on toinenkin vielä. Noin. Taas vähän nopeampi reitti ylös. Tietenkin mä olisin voinut rekillä, että on vanha, mutta koska mä olin laiska, niin mä tein uuden. Wow. Kirkasta. Mitäs tää sitten sanoo?
No wonder Kuro is avoid in this place. The sunstone still radiates the light that she fears. You found the sunstone. Using this legendary rune, you can gain entrance to Mount Horu. Okay. Jaa, sellaista. Se herätti meidän tämän äitihahmon henkiin. Kiitokseksi siitä, kun me autettiin sitä. Yes, with the sunstone we can now pass through Mount Horus Gate. But do you feel the shaking, the rumbling in the earth? Mount Horus is close to spewing fire, there is no time to lose. Eli sitten toiseen päähän mappiin vai? Joo. Siinä onkin ihan kivasti matka. On tää kyllä vieläkin hieno peli. Jep, eli sitten takaisin päin alas. Tai takaisin tuonne alaspäin. Onko täällä jotakin? Eikä katso. Okei. Okay. Mun iski on salama. Perus. Hetkinen, eli tuolla on se yksi paikka, missä me ei voitu käydä vielä. Tai tuolla on noin kaksi paikkaa, missä me ei voitu käydä vielä. Niin käydään sieltä välissä ja varotaan noita lasereita. Lasers are nice, nasty things. Tuohon. Niin se kyllä mun mielestä on hirveän unsafe. Mä tunnen Lonnin ihan turvalliseksi. Mut tosiaankin, mä luulen, että mä tällä kertaa lopettelen Orient Blind Forestin tähän näin, koska mä oon nyt kuitenkin tässä nyt 1 tunti 43 minuuttia pelannut tätä peliä, niin kerkeetään sitten editoimaan pikkusen. Mä luulen, että mä tässä sillain, mä en mene tonne vielä tästä, mutta mä tää kaikkialla muualla käyn. Ja mä jätän kuvauksen päälle, jos löytää jotakin siistiä sillain. Listaa sitten tämän videon loppuun, että mä kerään täältä näitä juttuja kaikki. Koska jos mä niinku kuvatessa kerään kaiken täältä, niin se taas on sitten, ei kukaan jaksa katsoa sitä. Siinä menee niin paljon aikaa, kun mä mietin, että miten mä oikein saan minkäkin jutun mistäkin. Ja pelkästään tosiaankin palataan seuraavalla kerralla Orient Blind Forestin nimisellä. Se on moro.